Olet ehtinyt kulkea elämäsi polkuja yksin tai niiden kanssa, jotka sinulle lahjoitettiin. Annoit itsestäsi paljon muita varten. Nyt on sinun vuorosi kysyä itseltäsi, mitä minulle kuuluu? Antaa tilaa luovuudelle, uusille ajatuksille ja oivalluksille. Antaa värien ja sivellinvetojen silittää sieluasi. Ei tarvitse osata. Olet pystyvämpi kuin kehtaat tunnustaa. Tässäpä on hyvä paikka ja hetki tarkastella elämän tärkeitä kysymyksiä lempeästi. Sielun sivellinvetoja sinua varten.